kulmalistojen vuoro. Laitetaan tämmöiseen one säädettävään jatkovarteen kiinni tämä Columbia Corner Cobra. Näissähän on aika hyvä näissä jatkovarsissa. Nämä on tuossa silleen plänätty, että nämä sopii tosi hyvin keskenään eri noiden välineiden kanssa yhteen. Eli säädetään tää ton kulman mukaisesti. Tuossa on tommonen säätörulla. Ja mä sanoisin, että aika likikuule siinä. Tähän on varmasti tosi monia tapoja saada tonne toi kitti tonne kulmalistan alle. Se voisi varmaan niin ihan lastalla sinne läppiä. Tai sitten olisi tämmönen Antsan nurkkatelaa. Tein se hieno kikin tähän. Tässä on 3 puntia. Tässä on 2 kertopuuta. Yksi on tosi, toinen on tossa. Tää muodostaa tämmösen jikin tälle meidän kittaussysteemille.